kelpaako tää jingleksi tälle asialle? Kelpaan, se on oikein hyvä. Se on samalla lailla kuin optinen illuusio, eli se mitä me nähdään tai mitä me koetaan näkevämme, niin sitä ei ole olemassa. Joku semmoinen glitchi-asia. Niin toi jingle, niin siinä on kaksi tämmöistä samanlaista niin kuin optista harhaa kuuloaistin puolella. Eli ensimmäinen on se, että se on biauraalinen ääni. Eli toinen on, siinä on vasen korva kuulee yhden oktaavin ja oikea korva toisen alennetun oktaavin. Ja se mitä aivot kuulee on jotain siitä välistä. Eli se mitä me kuultiin tossa, niin sitä ei oikeasti ole olemassa, vaan siellä on kaksi eri oktaavi, alennus ja nosto. Ja se mitä me kuullaan on jotain siitä välistä. Se on binauraalinen ääni. Se aktivoi aivoja, että siellä tulee aivojen sisällä tulee tämmöinen aivojumppa-nytkäytys. Se on niin kuin ensimmäinen. Sitten toinen, mitä siinä tapahtuu, on, että se on Shepherd Stone, eli se nousee ylös, ja sitten kun se saavuttaa sen oktaavin ylärajan, niin se hiipuu pois se ääni, ja sitten seuraava ääni onkin jo tulossa, joka lisääntyy ja nousee, jolloin se kuulostaa siltä, että ne tulee tämmöisen ikään kuin aaltoina, ne äänet, jotka nousee aina sen oktaavin yli, ja se tarkoittaa sitä, että se on niin kuin liukuporras tai hissi, jolla ei ole alkua tai loppua, ja se vaan niin kuin intensiteetti nousee ja lisää sitä niin kuin tension siinä asiassa. Melkein tekisi meille kuunnella uudestaan niin ton niin kuin alustuksen. Kuunnellaanko? Voi sen kuunnella uudestaan? No kuunnellaan. Niin ja sitten kysymys siitä, että kuullaanko me sitten samalla lailla vai onko se niinku mun korvissa joku erilainen käytävä ja sitten mä kuulen sen niinku eri tavalla kuin sinne. Sitähän me ei varmaan voi koskaan tietää. Niin, että onko meidän kokemus aina yksilöllinen. Jonkinlainen heijastus sisimmästä, alitajunnasta. Se on heijastus. Meidän oma kokemus on heijastus meidän alitajunnasta. Otetaan sillä. No joo, itse asiassa. Tämä on ensimmäinen jakso podcastia, joka myös nauhoitetaan. Kaikenlaisia aiheita on ollut, mistä tämä voisi olla, mutta se, mistä päätettiin tuossa pikkutunneilla, että tästähän tämä podcasti tehdään, on 1,000,000 ideaa. Ja ehkä toi jingle-alustus nyt sitten oli tämmönen yksi idea, häviävän pieni idea. Se on periaatteessa äänitaideteos, konsepti, äänikonsepti. Siinä on kaksi tämmöistä mielenkiintoista ääneen liittyvää kysymystä, jotka siinä on niin ratkaistu ja saatettu esitettävään ja koettavaan muotoon. Ei siitä sen enempää muuta kuin vaan, että tämmöisiä ideoita on ihmisillä paljon ja kysymys on siitä, että mitä ideoita me sitten lähdetään toteuttamaan. Mun mielestä reaaliverkko, eli niin sanottu Matrix, jossa me jaamme samaa aikajanaa, rakentuu ainoastaan tekojen kautta, ei ideoiden. Ideat on ilmaisia, niitä on kaikilla, jos ei nyt 1,000,000, niin useampi tai ainakin 1,000,000 ideaa on jokaisella, joka sitten haudataan ja niin kuin jotain kultamunaa. Tuleeko se siitä valmiiksi ikinä? Kyllä se pitää kuoren jossain vaiheessa särkyä. Eli jos haluaa, että idea rakentaa reaaliverkkoa, eli tätä todellisuutta, niin sitten se pitää jossain muodossa tavalla tai toisella jonkinlaisessa paketissa puskea nähtävään ja koittavaan muotoon. Ja sitä tässä nyt sitten ollaan tekemässä. Eli saattamassa tämmöistä ideaa. Eli meidän idea tällä hetkellä on ilmeisesti näkyväksi tuleminen.
Koska jos aikoo jotain tehdä, jos haluaa, että jotain tapahtuu, niin jotain täytyy tehdä. Ja koska nyt ollaan tässä in the action, puoli vuotta about niin kuin mietitty, että miten tämä homma menee ja miten työtä tehdään yhdessä, minkälaisia työskentelytavat, minkälaisia haaveita ja unelmia on. Aika paljon ollaan tehtykin. Kaikenlaista ollaan tehty. Ja opittu paljon ja koettu paljon. On ollut tämmönen niin kuin intensiivinen puoli vuotta, syvä sukellus tämmöiseen elämän yhteenkietomiseen. Suosittelisitko sä niin kuin muille tämmöistä tapaa, että puoli vuotta ja kuinka monta projektia, kuinka monta tuotetta me on kehitetty, niin onko sun mielestä niin kuin hyvä tapa tämmöinen niin kuin dive in suoraan päätyy? No siinähän se näkee, että toimiko homma vai ei. Että mitä hyviä puolia siinä sitten on, että niin tekee. Jonkinlainen semmoinen kumppanuus. Se on yhdessä tekemässä, yhdessä haaveilemassa, unelmoimassa, veistämässä niitä ideoita ja herkuttelemassa sillä jonkun kanssa, että mitä niistä sitten niin kuin pusertaisi ulos siihen reaaliverkkoon. Eli mistä asioista tekisi todellisuutta. En tiedä, mitä lähtisi manifestoimaan todeksi. Onko vähän rasittava kela? En tiedä, minkälainen manifestoija se on. Ai minkälainen manifestoija on? Sehän on hieno työkalu. Tämä pitää pystyä näkemään, tai sitten se näkee, kumpi tulee ensin. Onko se manifestaatio, mikä tulee niinku semmosena niinku kanavointina eteen, vai se, että se luo. Niin musta jotenkin tuntuu, että mä ehkä ensin näen sen ja sitten se lähtee sitä kohti. Tokihan sitä voi tehdä toistekin päin, että sitä yrittää luoda jonkun, mutta sitten se aina välttämättä niin. Mutta en mä tiedä. Onko se vaan sellaista niinku muka kontrolloitiin ja tietenkin voisi ajatella, että miten asiat tulee menemään, että olisiko se vaikka ikinä kuvitellut, että tulet tekemään tätä? Että onko sä niinku manifestoinut vaikka tämän hetken? En. Mun niinku tapa pyörittää tätä showta on, että mä ikään kuin toimin tämmöisenä lammaspaimenena. Sieltä se lapsuuden. Aivan, eikö se ole sun lapsuuden haave ollut? Kyllä vaan, joskus ylioppilaiksi kirjoittaessa vanhemmat pushas sitä kysymystä väkisin halusi saada vastausta siihen kysymykseen, että mikä minä haluan olla isona tai mikä minusta tulee isona joskus tuossa kirjoitusten aikoihin. Ja ainoa vastaus, mitä siihen sitten kiukkupäissäni osasin antaa oli, että minä haluan olla lammaspaimen, en mitään muuta. Ja nyt sitä sitten teet. Omille ideoille, niin lammaspaimen. Onko se niitä, mitä sä lasket, kun sä menet nukkumaan, niin niitä lampaita, niin on niitä sun ideoita? Ideoita, kyllä vaan. Podcast. Kyllä vaan. Niitä niinku ideoita, jotka päätyy sitten niinku lampaat jonossa sinne Kankkulan kaivoon. niitä vaan tulee ja menee ja sitten itse on semmoinen tarkkailija siinä ideoiden virrassa vaan jonkinnäköinen. Ne tulee, kulkee läpi ja se ideoiden lammaslauma, niin se suhtautuminen siihen on jotenkin sellainen, että sitä kaaosta puskee eteenpäin ja lempeydellä antaa niille tilaa olla sellaisia kuin ne on ja näyttää mihin ne menee. Ja sitten jotenkin sen niin kuin kaaoksen hallitsemisen käy siellä niin kuin se paimen koira kiertämässä sitä ideoiden laumaa ja sitten joku niistä lähtee näyttämään sitten johtajuutta siinä laumassa ja viemään sitä palettia. No nyt siis kysymys kuuluu, mistä sä nyt sitten niin haaveilet? No mä haaveilen. Mikä on suuri lammas nyt tällä hetkellä? Jaa, no se on ollut nyt niin kuin lähtenyt näyttämään siltä, että se on ravinnon ja ruoan alkemia ja sen saattaminen semmoiseen muotoon, että se ajatustyö, mikä sinne on taakse tehty,
niin, että se on semmoisessa joko palvelun tai tuotteen muodossa, että ihmiset sen ymmärtää. Ylipäätään taide, mitä elämä on pitkälti, ainakin mun mielestä kyse on siitä, että taiteilijalla on jonkinnäköinen alusta, sääntö, valikoima, joku tämmöinen niin kuin sapluuna luotuna, joka on itsensä näköinen kehikko, joka on viestintäväylä häneltä ulospäin. Ja se, niin kuin, että minkälaista se taide on, niin sillä ei ole merkitystä varsinaisesti, kunhan tämä yksi asia, joka on niin kuin se taiteilijuuden eli tarinan kertomisen ydin, täyttyy hyvin ja huolella, ja kuinka hyvin sen täyttää, niin se on niin se, mitä mä ajattelen, että näiden asioiden laatu määrittyy. Ja sehän on se, että kuinka selkeän ja hienon kehikon sille viestinnälle se rakentaa. Ja sitten sen jälkeen, kun se on rakennettu, niin sitten se puskee ulos sen viestin, mikä se haluaa sillä välittää, tunne minulta sinulle, tai kertoa tarinan, minkälaisen tarinan minä tai kuka nyt sitten haluaakaan kertoa sillä kanavalla, katedraalilla tai mikä nyt sitten onkaan, minkä hän on rakentanut. Ja sitten se on siitä, sen jälkeen se viestin laatu päättää ja sen jälkeen puskee sen ulos. Ja se, että onko se laadukasta vai ei, määrittyy sen kautta, että kuinka selkeä se viesti on ja kuinka voimakas se ääni on. Ei sillä tavalla, että pitäisi huutaa helkkari kovaa. Joskus hienovarainenkin voi olla äänekästä, mutta se, että kanava, tunne, laatu, tarina, välittäminen, välittyminen. Miten tää tähän päätyy? Mikä se sun tämänhetkinen lammas on? Se on tätä monta pysäkkiä ottella matkalla, mutta tämähän on tää viimeisin lammas varmasti ainakin, mitä sä oot nyt vähän koitsenut tässä meidän takana. Joo, se on niinku tämmönen taideprojekti, jonka tarkoitus olisi olla tämmönen vedenjakaja tässä taiteilijuudessa. Taiteilijuutta on ollut kaikenlaista, mutta sitten tämä kuvataide, kuvanveisto ja tämän tyyppinen esittävä taide, niin sitä on tullut tehtyä vuosikausia ja hirvittävä määrä. Mutta sitten se, että mikä se arvonluontiprosessi on, että jos tekee lautasellisen ruokaa, niin sillä on joku arvo olemassa, joku maksaa siitä 10, tai jos on jossain eri puitteissa, niin ehkä 25 € siitä lautasesta. Sillä on niin kuin luotu se arvo, että jos kokkaa Keski-Suomessa, niin joku hullu sinne ajaa syömään sitä ruokaa. Mutta se, että tai jopa asuu siellä. Tai jopa asuu siellä. Olin Seilissä pyörittämässä hulluja huonetta yhden talven ajan ja ihmiset jopa matkusti sinne. Entistä huonetta. Vai syntyykö siitä semmoinen siellä? No en tiedä. Osittain sekä että, mutta kaikenlaisia. Kai sitä nyt on elämässä itse kullakin riittää kaikenlaisia peilitaloja. Mutta joku sinne matkusti Seiliinkin viettämään jouluaan. Sen takia, että sille ruualle ja sen ympärille on urani aikana jonkinlaisen arvonluontityön tehnyt, mutta mitä tulee tämmöiseen tämän tyyppiseen taiteeseen, niin ei ikinä ole sitä arvonluontityötä ollut aikaa tai jaksamista lähteä toteuttamaan. Mutta tämä on nyt niin hieno, että tässä ei ole mitään järkeä, että tällä ei enää olisi arvoa. Sillä on arvoa ihan vain sen takia, että se on niin hieno ja tasapainoinen ja värit balanssissa ja siinä näkyy aika. Mutta sitten myöskin sillä on sen takia arvoa, että se on portaali. Eli sillä on käyttöarvoa. Ja että siitä sujahtaa läpi ja se välittää jonkun tunteen ja sun muuta. Kuka tahansa, jolla toi olisi seinällä, niin se säätäisi sen huoneen ja tilan tunnelmaa aivan hirvittävän paljon. Eli kyllä sillä on pakko olla arvoa. Ja sitten nyt sitä on puserrettu tässä vähän vajaa kuukauden melko lailla maanisesti. Ja nyt on keskustakin rupeaa olemaan kondiksessa. Pientä hienosäätöä ja viimeistelyä.
niin se rupeaa olemaan valmis, ehkä viikon sisällä. Ja sitten sen jälkeen niin sillä pitäisi ruveta miettimään, että kuka tai missä sille nähdään semmoista arvoa, jolla olisi siis vaihdannallista arvoa. Vai tuleeko siitä sitten, voihan se olla, että siitä tulee myöskin sellainen työ, jolle kokee, että sillä itsellä on kaikista eniten käyttöarvoa. Että sillä pystyy tienaamaan sitten vaikka jossain seremonian taustalla tai jossain muussa tilassa. Laittaa tän esille, että se on jonkinlainen magneetti, mitä ihmiset jää katsomaan tai näin. Ja sillä voi sitten vaikka tienata tai en tiedä, mutta joka tapauksessa niin tuolla työllä pitäisi nyt olla jonkinlaista arvoa valmistuessaan. Ja jo nyt. En tiedä. Mutta joo, Collabo-taideteos, eli ystäväni Ilmo Paukkusen, joka tekee tämmöistä digitaalista kuvanveistoa, pikseleiden törmäyttämistä, 3 vuoden projekti, niin tämän Ilmon taideteos, Vedos, joka on mennyt pieleen. Kun haettiin se painosta, niin siihen oltiin hirvittävän pettyneitä, että ei se nyt ole ihan sellainen kuin pitää. Mutta sitten todettiin, että eiköhän pienellä tussiviimeistelyllä sekin saada kondikseen. Pienellä. Todella niin kuin näkyy, että se todella pienellä. Niin. Ja siihen on nyt sitten laitettu, kuinka paljon tuohon on laitettu työtunteja? Varmasti yli 300. Ainakin. En tiedä, mutta sitä nyt on sitten tehty yömyöhään ja kello ympäri ja sun muuta, hiottu ja höylätty sitä timanttia sieltä esiin. En tiedä, että tää nyt on niinku, täällä on sivuille, mitkä on nyt sitten myöskin teossa, niin sinne joku taiteilijaosio ja sinne kuva. Kuka tietää. Mutta parhaiten tietenkin näkee sitten näissä seremoniassa, mitä ollaan järjestämässä, niin siellähän tää tulee olla esillä. Niin paras mun mielestä tapa on niin nähdä tää ihan silleen livenä. Livenä, kyllä vaan suosittelen, että tuutte katsomaan tätä teosta livenä. Minkälaisissa paikoissa tämä teos olisi livenä nähtävillä? Niin, miten se voidaan ehdottaa? Voi ehdottaa, kyllä vaan. Alkoholitonta baaria tullaan pyörittämään muutamissakin tapahtumissa. Kesäfestari aikataulu on nyt niinku sorvauksen alla, että tehdäänkö kansainvälisiä keikkoja kesällä. Kuka tietää. Mutta jotenkin toi Möttösen vesibaari taitaa saada tänä kesänä nyt sitten niinku season 2 vähän eri muodossa. Nyt ollaan edelleen miettimässä, että pitäisikö sitä konseptia päivittää johonkin suuntaan. Pitäisikö tehdä jotain uudelleen brändäyksiä, minkä asiakokonaisuuksien alla minkäkin konseptin pitäisi olla. Ongelmahan oli se, että tässä ruvettiin miettimään, että mitä tässä ollaan keväällä ja kesällä tekemässä. Ja ongelma ei suinkaan ollut se, että ideoita olisi liian vähän, vaan näitä ihmisiä ja ajatuksia, mitä tässä niin kuin on pöydällä, niin siellä on pieniä ja suuria asioita kymmenittäin. Tänäänkin tästä, kun pääsen tästä nauhoituksesta eteenpäin, niin pitäisi lähteä Hämeenlinnaan katsomaan vesitehdasta. Vesitehdas. Ja pieniä ideoita. Niinpä, mutta siis eihän se ikinä tiedä, mihin mikäkin asia johtaa. Mutta jos ajattelee, että kuulemma välittäjä on myöskin omistaja ja sieltä on ollut vesitehdas jo useamman hetken. En tiedä onko ihan vuosikausiakin ollut vesitehdas tyhjillään, mutta ilmeisesti välittäjä ja omistaja on sanotaanko vaikka, että ei ole ainakaan ihan hirveätä tunkua ollut tunteille. Tarkoittaa siis sitä, että tuommoista veden pullottamista voisi lähteä kokeilemaan vähän pienemmästäkin ja sitten jos business rullaa, niin sitten voi laajentaa useampaan halliin sen veden tuotannon, että en tiedä minkälaisella provikkadiilillä sitten lähdettäisiin kokeilemaan veden pullotusta, mutta totta kai jos ei tarvi rahaa laittaa kiinni, niin hauskahan se on, että jos että vesihanat auki ja vesihanat auki.
että tietenkin, että jos on isot puitteet, niin. En tiedä. Mutta onko tää nyt yksi niistä lampaista? Tää on yksi näistä lampaista, tää veden pullotus, ja totta kai se on kiehtova ajatus, että minkälaista koodia veteen voi upottaa ja miten se sitten vaikuttaisi ihmisiin. Kiehtova ajatus. En tiedä. Tässä oli niinku ajatuksena, että kun näitä ideoita on kymmenittäin, niin niitä voi heitellä ilmoille filterittömästi, suodattamattomina. Ja ikään kuin katsoa, että keneen se resonoi. Tämä koko ajatus, minkä takia tätä nauhoitusta tehdään, on, että se toimii tämmöisenä, mikä tää, manifestaatio sinkona. Tai mikä se on, tiedätkö semmonen salkopallopeli, missä se pyörii se pallo sen narun päässä. Onko tullut pelattu? No ehkä ihan äkkiseltään saa kiinni tämmöstä. Siis... Semmoinen ikään kuin tennis, mutta se on semmoinen... Läsähtääkö se suoraan niin naamaan, vai onko siinä tarkoitus vasta osua sit siihen? Lisää, niin toisinaan se kyllä läsähtää naamaankin, ja kyllä siinä huitamista tulee. Se on ikään kuin tenniskenttä joutuneena mustaan aukkoon. Mm-hmm. Eli siinä on tämmöinen vorteksi, eli siinä on salko keskellä, jonka päässä on naru, jonka päässä on tennispallo. Mm-hmm. Ja sitten sitä mätkitään, toinen mätkii vastapäivää ja toinen myötäpäivä. Ei, eri suuntaan. Ja se niin kuin voittaa, kuka saa sen sinne päätyy asti niin kuin käärittyä, niin että se menee, se pallo menee aivan syttyrään sen salon ympärille. Eli sitä hakataan vaan niin kuin hirveällä vauhdilla eri suuntiin. En tiedä, mistä sen pitäisi ajatellaan olevan allegoria elämän pelistä. No niin. Mutta joka tapauksessa on hauska. Meininki on siis täällä. Miljoona ideaa, niin sitä vaan, että jos me ollaan niinku tää salon keskusta ja siellä se pallo pyörii ihan vimmatusti sen niinku salon ympäri. Joka suunnassa on ideoita. Se olisi niinku kastettu maaliin se tennispallo ja sitten vaan se olisi se niinku ideoiden määrä, mikä siitä sinkoaisi ympäriinsä. Ja sitten tavallaan, jos siellä on joku hyvä idea, vähän isompi, joku solid, jossa on jotain, ei ole aivan niinku huttua ja liian kokeellista, niin sitten joku, johon se resonoisi, olisi sillä tavalla, että helkkari, toihan pitäisi oikeasti tehdä. Tämähän on niinku toteuttamiskelpoinen ajatus ja tässä on oikeasti järkeä. Niin sitten varmaan semmoinen ihminen, sen kuuluisi kuulla se ylipäätään se, että kuka tämmöinen, että okei, että onko tällainen, mitä me tässä näin nauhoitetaan, jos tää lyödään liveksi, niin onko siellä 3 kuuntelijaa vai 13 tai 130, tai jos me tehtäisiin näitä jaksoja 10, niin sitten siellä voisi olla 13 000 kuuntelijaa. Kuka tietää? Ja sitten sieltä ainakin löytyisi sitten niitä ideoiden pallottelijoita ja toteuttajia. Mutta se, että jos siellä on yksi kuuntelija, joka oikeasti dikkaa siitä ajatuksesta ja sitten linjoja pitkin läpi. Niin se, että hei, mä kuuntelin tämän teidän podcastin, ihan helkkari hieno idea. Että miksei kukaan, mä oon miettinyt jotain tämmöistä ihan samanlaista, mutta mullakin on miljoona ideaa. Mullakin on miljoona ideaa, let's do this shit. Niin. Se on sitten niinku tavallaan hyvä ja ei siinä, että kaikkia ideoita, kun siis maailmassa on niin paljon ideoita, että ei niitä pysty niinku toteuttamaan kaikkia. Mutta se, että ihan vaan saisi siihen niinku ideoiden kirjoon jonkunlaisen semmoisen ilmavuuden, että osaa nähdä ne ideoina ja osaa ymmärtää sen, että mulla ei ole tällä aikajanalla mahdollisuutta kaikkea tätä toteuttaa ja sillä, että mä niinku haudon sitä kultamunaa, stressaan siitä, suojelen sitä niin kuin klonkkusormusta, niin mihin se johtaa? Ihan oikeasti. Ei se johda yhtään mihinkään. Mutta se, että kun niitä ideoita on olemassa vähintään riittävästi, varmaan 100 ihmiselämällä, niin miksi niitä pihtailla? Joo, samaa mieltä. Mun mielestä kaikki ideat pitää vaan sanoa ääneen ja hienoa, jos joku kerkee toteuttaa sen ennen mahtavaa. Että se on niinku... No joo, mutta tässä niinku tätä pohjustusta, että minkä takia tätä ollaan lähdetty tekemään. Tämä tuntuu hyvältä idealta
tehdä manifestaatio-sinko. Manifestaatio-salkopallo. Sekin voisi olla tämän podcastin nimi, mutta... Vain jos mikä yhden oikeasti toteuttaa se in the action, että miten se toimii. Ja sitten nauhoitetaan se. Salkopallopeli. Samalla kun pallotellaan. Oi, joo. No mutta hei, mikäs tässä? Jos tässä oli ilmeisesti vielä Helsinki-päivään oli haku auki, niin pitäisikö pistää salkopalloturnaus pystyyn? Todellakin, mutta siellä vaan pitää ideoita. Ideoita? Niin. Mitä sä tarkoitat? No sitä, että jos lyö sitä palloa, niin sit pitää olla joku idea sitä pallotellaan. Pallotella. Niin, tekisi semmoisen tulevaisuustapahtuman. Eli se, että olisi tämmöinen salkopalloturnaus. Jos tekisi sillä tavalla, että siinä olisi pääpalkinto, olisi tuolta startup-maailmasta tuttu tämmöinen pitchauskilpailu, mutta tekisi sen tämmöisen ideaturnauksen. Ideaturnauksen, joka toimisi sillä tavalla. Tämä Helsinki-päiväinen konsepti on valmis. Sä saat tulla idean kanssa. Ihmisillä on hirveä määrä ideoita. Ja ne haluaa tulla nähdyksi. Ja ne haluaa kertoa, ne haluaa kuulla. Ne haluaa, että ihmiset näkee ja kuulee ne. Sen ideansa, unelmansa kanssa. Eli julistetaan pistetään Helsinki-päivään, mikä se on, elokuussa? Kesäkuun alkupuolella. Okei. Eiköhän siinä kerkeä. Joo, ja koska menee haku kiinni? No siis tämän kuun lopulla on se, että siis hakee voi myöhemmin, mutta se hankerahoitus on tämän kuun loppuun. Alright. No mutta tänään on 26. päivä ja 30. eli maanantai on viimeinen päivä. Viikonloppuna pitäisi tehdä nyt sitten Helsinki-päivää hakemus, jos meidän saada sieltä sitten rahoitusta, projektirahoituksen. Näin ne ideat syntyy. Tosta noin vaan. Kyllä. Tervetuloa kuulolle, täällä tulee ihan vaan jostain, en mitään tiedä. Yes, alright. Eli mä selitän tämän ajatuksen auki. Helsinki-päivä. Kesäkuun alkupuolella tarvitaan joku lokaatio, missä on kiva ympäristö. Ja sitten... Esperian puisto. No joo, mutta se mitä tarvitaan on se, että saa sen salkopallotelineen pystyyn maahan. Ja että niitä saa sillä tavalla järkevästi ja siihen pääsisi vähän ihmiset kerääntymään ympärille. Ja sitten tarvii pienen lavan. On aina kiva, että se nostetaan vähän ylöspäin. Mikkiständi sinne ja sitten selostetaan sitä tapahtumaa. Ja se on salkopalloturnaus ideoille ja unelmille. Eli katsotaan kuinka paljon osallistujia tulee. Jos niitä tulisi hirveästi, vaikka mikä nyt olisi maksimi joku 100 ideaa. Sen enempää ei varmaan niin kannattaa. Tai 80 ideaa. Valitaan 80 ideaa. 80 ideaa. Onko se liikaa? No, riippuu miten tämä nyt jatkuu tämä juttu. Pitää tehdä vain Excelit ja hallinnoida se ja automatisoida, mistä viestit tulee. Niin kuin, että sillä tavalla... halutaan tekemään Excelit tähän hommaan, niin... Niin, nimenomaan, mutta no eiköhän semmoinen, että löytyy niin kuin sillä vaan optimoidusti, että se niin kuin tulee hakulomake ja sitten se on Excelissä, kun sinne tulee 80 täyteen, niin sitten se on ummessa. Okay. Ja näin. Ja ihmiset voi niin kuin kirjoittaa sinne, että pitchata sen, että mikä on se unelma tai idea, tiimin nimi, ja sitten valittaako kuvan tai nettisivu, jos semmoista on olemassa, mutta eihän sillä ole niin väliä, että kuinka pitkällä se idea on. Että sitä saa tavallaan niin selittää auki niin paljon, kuin sitä on olemassa jo sitä ideaa. Mutta sillä niin selkeästi joku parilla lauseella, että mikä se idea on. Tämän tyyppinen juttu. Joku kuva tai joku, niin saadaan johonkin nettisivuille kivasti sisältöä siihen. Että tämmönenkin idea on mukana. Sitten kun on ne 80 olemassa, niin jaetaan ne 20 tai vaikka 5 ryhmiin. Ja sitten ne pelaa niinku lohkoittain. Eli siitä 5 1 voittaa sen tehdään tämmöinen niinku alkulohkovaihe. Tai pitää miettiä, että mikä se systeemi on, millä se turnaus etenee. Mutta joka tapauksessa voisi olla tämmöiset niinku liigat. Voidaan niinku laittaa ajatukset sillä tavalla kategorisoida. Tää on niinku 5 kategoriaa. Okei, eli täällä on konkreettiset ideat ja joku tyyli opetus ja sun muuta ja sosiaaliset tapahtumat, joku tämmöinen näin, niin kuin, että siinä on jotkut laarit. Ja sitten siellä laarin sisällä on ne joukkueet, ja ne pelaa sen salkopalloturnauksen keskenään, eli pyörittää sitä palloa, hakkaa hulluna sitä myötä- ja vastapäivää. Ja sitten kun siitä yksi voittaa,
niin tavallaan niin kuin jokaisesta lohkosta tulee yksi voittaja, joka pääsee tekemään jonkun pienen pitchauksen. Sinne lavalle. Saa kertoa vähän, niin kuin, vaikka kertoo itsestään. Että minkä takia on messissä ja minkä takia ansaitsisi niin tulla nähdyksen ideansa kanssa. Se olisi niin kuin, tavallaan se ensimmäinen niin kuin, se pitchausvuoro, että kertoisi itsestään ja omasta unelmasta ja minkä takia se on tärkeä. Ja sitten sen jälkeen olisi se niin kuin lopullinen turnaus, mistä tulisi sitten vaikka top 3, jotka pääsee sitten ideansa kanssa niin kuin oikeasti esille, että saa niin kuin se areena haltuun. Salkopalloturnauksen voittajat pääsee esittämään ideansa isolla yleisöllä. Mitä sä ajattelet tästä? No eihän siinä kosi vaan hakemusta sisään. Hakemusta sisään? No joo. Tarvitaan joku projektisuunnitelma. Mitäs muita ideoita on ollut? Mitäs muita ideoita? Hyvä kysymys. Tässä on nyt tähän alkemiaan liittyvät seremoniat on ollut nyt työn alla viime aikoina. Eli miten sitä ruokaan liittyvää vaikuttavuutta vai sen kuratointia voi fasilitoida. Hankala lause. Miten ruoan vaikuttavuutta ja fraktaalirakennetta voi fasilitoida ymmärrettävään ja käsitettävään muotoon. Ja sitten kun tätä on tehnyt tietyn määrän, niin onkin ymmärtänyt, että se tapa, millä sitä tekee, on tämmöinen aistiaktivaattori, eli ihmiset siinä kun se oli aiemmin kulki nimellä etikkaseremonia, tämä asia, missä oli 2 ongelmaa, etikkasana on latautunut, seremonia-sana on latautunut ja pitäisi olla jotain, mikä herättää vaan enemmän niin kuin vetovoimaa ja kiinnostusta, eikä jotain, mikä aiheuttaa säröä ja epäluuloisuutta. Mutta joo, nyt tämä on niin kuin aistiaktivointi, ehkä sitten tämän asian nimi, mutta se toimii erilaisten juomien kanssa konnektaamalla, ja jossa aistiminen, eli maistaminen ja haistaminen, sen kautta lähdetään näköaistin kautta, mutta sitten se mihin päädytään onkin se, että tunnetaan kehollisesti ja intuitiivisesti sen juoman sisältämien raaka-aineiden aaltoliikerakennetta, eli kaikki aaltoliike on informaatiota, eli siis toisin sanoen raaka-aineet sisältää hirvittävän määrän informaatiota, eli viestejä meille, joka sillä kuratointityöllä, jonka täällä Alkemististudiolla tehdään, on se, että avataan molekyylirakennetta. Soiko sulla puhelin? Eikö se on muistutus? Muistutus mistä? Että mulla on hieroja 2. Hieroja 2, mahtavaa. Eikö se ole? Mahtavaa. Kenellepä ei toisinaan hieronta hyvää tekisi. Mut vähän kauempaa, että siis mikä tavallaan inspiroi sua niinku tekemään tai ylipäänsä meitä tommoseen, niinku, että miksi lähdetään, niinku, miksi aisteja pitää aktivoida? Miksi semmoinen, niinku, miksi tavallaan koetaan, että miksi semmoinen aistiaktivointi on niinku tosi tärkeää? Tekeekö ihmiset sitä niinku normaalisti arjessa? No kysehän on kvanttimekaniikan ensimmäisestä perussäännöstä käsittääkseni, eli observaatiosta. Eli sillä, että me kiinnitämme huomiomme johonkin asiaan, eli tarkkailemme jotain asiaa, tekee siitä todempaa. Elikkä totta kai meillä on vasen käsi koko ajan olemassa, mutta vasta siinä vaiheessa, kun me ruvetaan miettimään sitä vasenta kättä, niin sitten se rupeaa tuntumaan joltain. Sitä ennen se ei tuntunut lainkaan. Siinä ei ollut niinku tavallaan semmoista aktiivista mitään tunnetta vasemmassa kädessä, mutta nyt siinä on ihan helkkarasti, missä kohtaa se tuntuu siinä kädessä. Se, että me observoidaan asioita, niin tekee niistä todempia. Tai tosia, ylipäätään olemassa olevia asioita. Ja kyse on siitä, että mihin me halutaan kiinnittää meidän huomio. Mihin me kiinnitetään tässä maailmassa huomiota. Johonkin selailuun ja doom scrolling, mikä sitten
sitten sen jälkeen voidaan kiinnittää huomiota siihen, että onpa tuhnunen olo tai että maailmassa on kaikki huonosti. Mutta yhtä hyvin me voitaisiin keskittyä siihen, että minä olen tässä ja minun ympärilläni on tietty määrä erilaisia asioita, kenties valoa, kenties joku ääni, joku tuoksu, joku vuoden aika, joku yhteisö ihmisiä, jotain mielenkiintoisia juttuja. Tai mitä nyt sitten onkaan. Ihmisillä on erilaisia asioita ympärillä elämässä, mutta se, että niinku siihen hetkeksi pysähtyy ja ymmärtää sen, että aistien kautta mä oon yhteydessä ympäröivää. Ei ole olemassa mitään muuta tapaa kommunikoida ja linjata itteensä siihen paikkaan, missä on, kuin vaan se, että keskittyy aisteihin. Ja se on omasta mielestäni se on ihan tärkeää, että kokee olevansa hetkessä kiinni tai jossain, että kokee olevansa jossain ylipäätään. Niin se tapahtuu sillä aistiaktivaatiolla. Mutta luonnossahan tuommoinen varmaan tulee aika... Niin, mutta luonnossakin voi olla joku kerrospuku päällä. Kerrospuku päällä. Mikä on kerrospuku? Semmoinen, mitä mennään posket puuskut tai vaan suoritetaan sen luonnon läpi. Niin. Kerrospuku päällä. Kerrospuku päällä. Aivan. Älä mene luontoon kerrospuku päällä. Ei, mieluummin vaikka paljain jaloin ja alasti makaamaan suon silmään. No. Hengittelemään sitä hummuksen tuoksua ja kuuntelemaan niitä öttiäisiä ja ehkä lentokoneen lentoa yli. Lintuja laulua. Kaikkea sitä ympäröivää tuulen huminaa puiden lomassa. Niin näin sitä voi tehdä niin kuin yksin siellä luonnossa, mutta sitten tässä aistiaktivaatiossa, mitä on tehty, niin sitten siellä on vähän tuotu näitä elementtejä niin kuin siihen tilaan. Se ei välttämättä tapahdu luonnossa. Niin, no sillä ei ole niin hirveästi väliä, että mitä elementtejä siihen tilaan on tuotu suhteessa siihen, että niiden tuotujen elementtien ympärille oikeasti pysähdytään ja niihin keskitytään, ymmärretään se, että ne asiat tulee jostain, niillä on joku tietynlainen historia ja minulla on joku tietynlainen historia ja se informaatiovirta, mistä kaikkeus rakentuu, informaatiokimppujen törmäys tai kohtaaminen ja matkan jatkaminen yhdessä, niin se, että ihmiset tulee johonkin tilaan, pysähtyy, huomioi sen, että kaikkeus koostuu tällaisista hetkistä, jossa minäkin nyt olen aistimassa tätä tuotetta, joka on jostain tuotu, tai jotain elementtiä tai jotain. Pysähtymällä siihen, antamalla sille tila, välittää se informaatio keholle, tuntuuko se niskassa, hartioissa, avaako se sydäntä, mihin se osuu, mikä sen viesti on, minkälaisen viestin jostain se tuo minulle. Et sitä oppii herkistymään, kuulemaan, mikä sen vaikutus on ja mikä on se tarina, mikä mun tuodaan sen tuotteen kautta. Ja sen kun oppii ymmärtämään, niin sitten sitä on kaikille muillekin tämmöisille samanlaisille viesteille, joita me ihmiset sisäistämme, vastaanotamme itseemme erilaisten aistikokemusten muodossa. Niin sitten, että sillä se niinku huomioi. No joo, siinä kai se. Mutta se on mun mielestä siisti viesti. Ja se nyt tapahtuu ton ravinnon kautta ensisijaisesti, mutta myöskin sitten moniaistillisesti tuoksujen, äänten
visuaalisten elementtien kautta. Yritetään löytää sitä biogeometrian BG3, eli universaalia harmoniaa, joka on hyvä rakentava voima, uutta kasvattava voima. Kun meillä on itsellä kehossa asiat linjassa ja harmonisesti, niin sitten me pystytään myöskin välittämään sitä samaa harmoniaa meidän ympärille ja rakentamaan jotain puhdasta ja kaunista kenties sen häsäisyyden sijaan. Jos meillä kehoon tai toimijuuteen, mikä nyt onkaan, energiaentiteettiin, jollaisia kaikki olemme, ja myöskin tämä juoma on oma energiaentiteettinsä, niin jos minun energiaentiteettinä kohdistuu pelkästään negatiivista ja häsästä riitasointusta, taajuusvärähtelyä muodossa tai toisessa, niin sitten se on myöskin minun kaikkeuteni rakentuu siitä häsäisestä energiasta käsin. Eli yritetään rauhoittaa ihminen keskittymään niihin hyviin elementteihin, jotka tuottaa iloa ja jotka rakentaa positiivista minuutta, ja kun niihin keskittyy, eli siis taas tullaan siihen observaation tarkkailuun, eli jos keskittyy siihen, mitkä asiat tuottaa iloa, mitkä tuo rauhaa, mitkä on jotenkin tyyniä, onnellisuutta tuottavia, laatuisuutta, minkälaista laatuisuutta minä elämääni haluan haalia ympärilleni, kiinnittää sen, että mistä minä en tykkää, mistä minä tykkään, mikä on minulle hyväksi, niin sit ihan vaan sen huomioinnin ja valitsemisen, positiivisen valitsemisen, joku, mikähän olisi oikea sana, positiivinen, joku opt-out, eli valitsee ne asiat, mitkä tuottaa negatiivista, niin ohjelmoi alitajuntansa valitsemaan ne automaattisesti ulos niin, että niihin ei edes kiinnitä huomiota, vaan valitsee ainakin. Onko toi niinku tavallaan, tarviiko se olla noin niinku valintaa, että eikö se niinku tavallaan tommoinen polariteetti, että on hyvä, niin miksi pitää poissulkea toinen, eikö se voi vaan niinku hyväksyä ja tarkastella. Ja jos puhutaan tuosta niinku aistiaktivaatiosta, että jos siellä on joku tuoksu ja se vie sut jo linkittää johonkin muistoon tai muihin, niin sehän voi olla sekä niin hyvä tai huono muisto, niin tarvitseeko sitä sitten vaan niin sivuuttaa siihen? Että... Ei, siihen voi suhtautua neutraalisti sellaisena asiana, että okei, toi aistiärsyke vie mut jonkun negatiivisen asian ympärille ja se vaan on niin. Voiko siinä ajatella sit siinä hetkessä, että sitä tunnetta, tilaa tai muistoa voi tarkastella myös eri kulmasta. Että onko se, että silloin siihen muistoon on vaikka jäänyt erilainen, niin että sitä aina jokaista tilannetta voi kuitenkin tarkastella eri kulmasta. Niin voiko muistoihin tavallaan, niin että sitä voi valita sitten, jos siihen palaa, niin katsokin jostakin ihan eri kulmasta, jolloin se tavallaan se negatiivinen muisto saa sen mahdollisuuden tavallaan katsoa pikkusen eri vinkkelistä. Ja tämän kautta, jos näitä aistiaktivaatioita menee johonkin muistoihin, niin voi pikkasen tarkastella, ettei kanna jotain muistoa vaikka negatiivisesti. Niin, no en mä tiedä, että mitä kaikkea, kuinka pitkälle joku palvelu pitää viedä. Että ehkä ihmiselle voi antaa omankin vastuun siitä sitten, että mitä sille tekee. Mun mielestä ylipäätään se, että osaa erotella tämmöisiä asioita ja pääsee niiden äärelle, niin sekin on jo aika paljon. Ja se, että jotain ymmärtää, niin olettaisin, että tuolla niin kuin NLP, Neuro-Linguistical Programming tai mitä lienee, että siellä on niin kuin kyse pohjimmiltaan tämmöisistä asioista, eli että se, että mä osaan eritellä tunteita ja minuuden rakentumista ja kaiken näköisiä tämmöisiä signaaleja tulevaisuudesta ja menneisyydestä, on se niin kuin jonkinlainen tämmöinen ajassa 4D-toimijuus sen suhteen, että miten minä positioidun suhteessa johonkin historiaani. Niin että sen kun ymmärtää ja masteroi, niin se tieto itsessään on jo niin kuin avain sen ongelman ratkaisemiseen. Tarviiko itse niin mennä sitten ihan loppuun asti paapumaan? I don't know. Mutta joka tapauksessa tällä aistiaktivaatiolla pääsee aika lailla deepiin ja on ollut siisti se että ruoka on oma alusta ja sitä ollaan myöskin tehty yhdessä. Tiina on keskittynyt. Niin, eli mihin se jäi äsken? Se jäi siihen, että koneen muisti tuli täyteen, ei täysin uusi tilanne sekään. Piti raivata
raivata koneelta vähän tyhjentää koneelta tallennustilaa ja siinä välissä ehti käydä suihkussa ja nyt onkin jo vähän kiire saada tää lopeteltua, koska pitää lähteä sinne vesitehtaalle. Niin, mitä sä nyt haluaisit vielä kertoa siitä vesitehtaasta? No vesitehtaasta, minkä takia se on järkevää? No sen takia tietenkin, että tiedän varmuudella, että pystyn tekemään parempaa vettä kuin mitä tällä hetkellä on markkinoilla. Lähipiirissä on olemassa ihmisiä, jopa mikä tämä bioscientists, joka ymmärtää vettä hyvin syvällisellä tasolla. Ihmisiä, jotka ymmärtää veden kvanttitietokoneen luonnetta, sen koodaamista. Olisi hienoa päästä tekemään oikeasti laadukasta vettä, joka välittää jotain tietoa ja informaatiota ja viestiä. Olisihan se siistiä, eli avoimin mielin lähdetään katsomaan, että minkälaisilla ehdoilla se olisi mahdollista. Onko meillä resursseja lähteä toteuttamaan tämmöistä ajatusta. Vesitehtaan johtaja olisi jo tietenkin olemassa. Katsotaan, miten Anton klaaraa tämän päivän miitin. Kanisterit kourassa on. Kanisterit kourassa mennään paikalle, eli siis voittamaton strategia nyt tähän tilanteeseen on se, että ei jäädä sinne niinku arpomaan ja nöyristelemään ja vastailemaan kysymyksiin, vaan mestoille suoraan, kamera laulaa, Anton kuvaa sen tilanteen ja se mitä mä teen on se, että mä täytän vesikanisterit ja otan ne mukaan, koska veden laatu on se mikä merkkaa ja me tehdään tutkimukset ennen kuin käydään neuvotteluita mistään muusta asiasta. Eli toisin sanoen käydään vain nopeasti tsekkaa mestat, otetaan vettä messiin ja sitten katsotaan myöhemmin kuviota eteenpäin. Ei luoda siihen mitään painetta tai jumia, vaan sanotaan sille omistajan välittäjälle, että palataan kun ollaan veden laatu tsekattu, että onko tässä mitään järkeä. Näin. Kyllä vaan. Mutta ennen kuin saadaan tää loppuun tää lähetys, niin kerrotaanpa, että mitä tässä nyt ollaan niinku, tehty ja tekemässä ja mitä tänään ollaan käyty läpi, vai pitääkö sitä, kyllähän se nyt kuulee tuosta nauhalta, että... Voi kuunnella uudestaan, että jäi vielä jotenkin epäselväksi. Niin. 1,000,000 ideaa, niitä tulee tosi paljon ja niitä tullaan jakamaan, koska miksipä niitä hautoisi itsellään. Niin. Että jos jollain löytyy inspiraatiota, inspiroituu näistä asioista, niin mahtavaa voi ottaa yhteyttä ja katsoa, mihin ne sitten johtaa. Niin, tässä oli muutamia asioita. Helsinki-päivä oli tossa ja tietenkin tämä ääniasia oli siisti puljata enemmänkin äänen kanssa kaikenlaisissa tapahtumissa, mutta katsotaan mitä tässä vielä tullaan tekemään. Mutta ehkä nyt siis asiana, pääasiallisena niin kuin viestinä on se, että tai en tiedä, mitä helvettiä mä sekoin. Siis sitä vaan, että otetaan joku rytmi, eikö vaan? Viikko. Onko niinku, että kerran viikossa? Tai ehkä epäsäännöllisesti. Eikä semmonen, niinku, ei semmonen ehkä meille sovi, että tehdään joka tiistai-aamu. No ilmeisemmin. Vaikka välillä laitan todella hienosti kalenteriasioita, mutta kyllä ne niinku... Niin, välillä se voi olla joka tiistai, välillä se voi olla, että ei tule niinku yhtään mitään, mutta ehkä siitä ei kannata ottaa paineita. No ei välttämättä paineita, mutta semmoinen tavallaan semmoinen niinku säännöllinen epäsäännöllisyys olisi niinku hyvä. Säännöllisen epäsäännöllisesti tulee näitä inspiraatioita. Niin, 1,000,000 ideaa. että semmoinen, että ottaisi sen tavaksi, että puskisi vaan näitä ideoita ja manifestaatioita eetteriin ja sitten toivotaan, että oikeat ihmiset kuulee ne asiat. Tietenkin, että se olisi jollain tavalla niin kuin viihdyttävää ja että sillä olisi joku jatkuvuus ja jossain vaiheessa niin kuin sitten, vaikka asiat pitäisi aina miettiä järki edellä, niin se toinen tapa on tietenkin lähestyä sillä tavalla niin kuin tunne edellä, mikä on kivaa ja mikä on luontevaa, löytää omia tapoja, jäsentää sitä ydintään, päästä lähemmäs ydintä ja miettiä sille erilaisia outletteja ja sitä kai tämä on tämmöistä niin kuin tutkimusmatkailua, sitähän tämäkin on, että me tutkitaan, että onko tämä niin kuin semmoinen outletti, mikä meille tuottaa iloa, jollekin muulle tuottaa iloa ja jos nämä molemmat ruudut raksiintuu, niin sitten se saattaa olla sellainen ajatus, jolla on jotain jatkuvuutta ja se johtaa johonkin kivaan tai hienoon. Kukapa sen tietää, miten menee. Mutta tämä oli niinku ensimmäinen veto ja ei editoida lainkaan, lyödään Että tänään tämmöistä. Tänään tämmöinen meininki ja huomenna sitten toisenlainen meininki ja kesällä joku ihan uusi juttu tiedän. Mutta jes, ei kai siinä muuta kuin tervetuloa linjoille ja palataan jossain aika avaruuden poimissa. Tai aistiaktivaatiossa. Kyllä vaan, nimenomaan niitäkin piti. Oli ajatuksena, että torstaisin olisi tämmöinen
seremoniapäivä, aistiaktivaatiopäivä, mutta näyttää siltä, että tämän viikon torstai tässä näin tulee ja menee ja siihen ei kerkeä, mutta jos kuulet tämän jakson tässä, tänään on mikä päivä, se on tiistai ilmeisesti, pari päivää aikaa, jos nyt saadaan tämä jakso eetteriin, saa nähdä, että miten käy, mutta jos saadaan ja olisit tulossa torstaina tai viikonloppuna kiinnostaa kovasti tulla aistiaktivaatio, niin eiköhän sekin saada järjestymään. Kuka tietää. Mutta kuitenkin torstaisin olisi aistiaktivaatiopäivät tässä Pikkuuapalahdessa, että ei muuta kuin privaviestiä ja tervetuloa, 20 € maksaa se. Ja näette tämän sitten livenä. Tämän työn niin nimenomaan jokilla vaan laitetaan tuosta duunista joku kuvat johonkin somekanavaan. Tietenkin toivottavasti se olisi valmis ennen kuin siitä saisi viralliset promokuvat, mutta eipä siitä, ei jaaritella tämän pidempään, eikä tämä ollut tässä tällainen. Kiitos. No niin, sitten tämmönen. Laitetaan vielä jingle perään uudestaan.